Hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämaa tässä, hei. Tänään tulin kuvaamaan oman arvon tunnon ja oman tunnon erilaisuuksista ja niiden vaikutuksista ihmissuhdekäyttäytymiseen. Oma tunto ohjaa meidät pääasiassa kohtaamaan erilaisia ihmissuhteiden haasteita. Tietysti se on sidoksissa erilaisiin kokemuksiin, ja toisinaan se on voinut saada kolauksen tai pari osakseen, eikä aina niin hyvällä tavalla. Kuitenkin nämä lommot ja ruhjeet on korjattavissa, varsinkin jos on itse niin halukas tekemään. Muutos oman tunnon heikoilla alueilla lähtee siitä liikkeelle, että alamme kehittää lojaaliutta oman arvon tuntoa kohtaan. Oman arvon tunto kehittyy siellä, missä luodaan hyviä ja tasapainoisia ihmissuhteita. Huolletaan niin ikään kehoa ja mieltä, jotta voidaan olla hyvässä vuorovaikutuksessa toistemme kanssa. Oman arvon tunnon kehittyessä myös oma tunto alkaa saamaan uuden suunnan tai selkeämmän suunnan, viitearvot ja kehykset ja käsitteet, joiden avulla voidaan navigoida vaiherikkaiden elämän kokemuksien keskuudessa. Näin ollen puhdas oman arvon tunto voi olla itse asiassa rehellinen ja aito ylpeyden aihe, josta myös hyvä omatunto kumpuaa ja saa raaka-ainekset terveelle vuorovaikutukselle. Näihin kuviin, mietteisiin ja tunnelmiin tällä kertaa. Mikäli sä koet nämä mun videot hyödylliseksi, niin laita ihmeessä jakoon, kerro kaverille tai laita tämä kanava tilaukseen. Mikäli tahdot mukaan mun valmennukseen, niin ota ihmeessä yhteyttä ja neuvotellaan mietteet ja murheet auki ja jatketaan sitä rataa sitten yhteistyötä. Näihin mietteisiin. Tunne vapautta, voi hyvin, elä terveenä ja me tavataan taas. Moikka!